katselmoidaan tämmönen Parkside folding welding boot -mööbeli. Nyt kahden ruuvin asennuksen jälkeen jäljellä on nämä osat. Eivät ihan ole semmoisia niin kuin pitäisi varmaankaan. Tai itse asiassa tästä puuttuu vaan tuo numero 6, yksi tuommoinen jousiprikka. Eikä muuten puuttunutkaan, sehän löytyi täältä kun kallisti tätä. Eli ei muuta kuin kahva-asennus. Toisen elektroniin paikka on tuolla. Ja pohjapelti paikalle. Ja siinä. Asennuksessa ei mene kuin muutama minuutti. Ja kaikki osat oli tällä niin kuin kuuluukin. Katsotaanpa purku reaaliajassa. Tuolla mutterille tämän saapi lukittua kiinni asento. Tällä toisella puolella se ei ihan mene paikalle, niin pitää oikkoa tuota pelttiä pikkasen. Tässä näkyy, että se on noinkin paljon vinossa tuo reki. Tää on tuo peltin väärin. Tästä kulmasta mennään vähän aukkoon tuota pelttiä, niin nyt se on silleen kohilla, että tämä menee tämän tänne kiinni. Se pysyy tallessa osassa. Tähän on tämmönen salakku. Katsotaanpa reaaliajassa vielä kasaaminen sitten. Ja sittenpä se ei ole muuta kuin klipsi kiinni ja vähän löysille tämä klipsi kiinni ja
ei muuta kuin hitsaamaan.